mitä nyt omia nuoria katsoo, niin erittäin hyvä kuva nykynuorisosta. Tietysti poikkeuksia aina on mutta sanotaan, että suurin osa on kyllä hyvä. Positiivinen kantahan mulla nuorista on. No, mä näen vanhukset semmoisina höveleinä, välillä vähemmänkin höveleinä setinä tai täteinä tuolla kaupungilla. Osa meidän nuorista on aivan loistavia. No, vanhoja, joilla on aikaa aika paljon, suurimmalla osalla tulee mieleen sana eläkeläinen, ei käy enää työssä. On siis erittäin paljon myöskin huonoa. Hajotetaan kaikkia paikkoja, rikotaan, poltetaan. Niin käytöstä pitää olla, niin sitä pitää aina olla, varsinkin nykyään, että tapoja. Mutta sitten on ihan tämä luksusnuoriso, joka on ihan tavallista. Koulua ja kohtuullista. No, mun mielestä vanhukset on yleensä ihan ystävällisiä, mutta on jotkut aika tympeitä. On sitten nuoria, joilla on fyysisiä ongelmia terveydentilan kanssa, mutta hekin ovat elämän iloisia, mutta sitten on tietenkin joukko, jossa sitten monet ongelmat kohtaavat. Kyllä se syrjäytyminen on ollut joka päivästä jo tässä vuosien verran, mutta se on vaan lisääntynyt. Omien nuorten kanssa olen aika paljon, mutta sitten sanotaan niin kuin vieraiden nuorten kanssa hyvin vähän. No itse en ole tehnyt hirveän paljon. Välillä käyn silleen tietyissä projekteissa saatan olla mukana, mutta niin en ole mitenkään hirveän paljon ollut tekemisissä. Eipä paljon muuta kuin omat isovanhemmat. Tietenkin täällä lukiossa on vähän seniorimmat opettajat, mutta en mä nyt vanhuksiksi heitä kuvailisi. Perheessä isovanhempien rooli on muuttunut. Tai se perheen sidonnaisuus, kun tiedän vanhuksia, jotka kokevat, että lapset eivät pidä edes yhteen. Omaa kukiin ja tällaista ja sukulaisten kanssa jonkun verran, mutta en oikein muuta. En millään tavalla siis halua sinne mennä. Ihan hyvä, jos pärjää omien lasten kanssa. Mulla on 11 lapsenlasta ja jo 5 sitten lapsenlasta, että en siis sillä tavalla kerkiä niin kuin sillä tavalla tutustumaan. Enpä oikeastaan, että kyllähän he kumminkin paljon kivoja tarinoita ja kaikkea ehkä irrottava jo joiltain, mutta on sitä parempaakin tekemistä. Ne tahtoo olla niin, että nuorisolla on tämä hyvä tapahtuma tällainen ja vanhuksilla taas se, että niin istutaan ja neulotaan tai sitten ollaan parlamentissa. Miksei? Kyllä. Voisin kuvitella itse tekevän asioita. No, esimerkiksi vaikka jotain tämmöistä musiikillista liikuntasysteemiä voisin vaikka olla vetämässä tai sitten niiden kanssa tekemässä. Ne automaattisesti rupeaa kuuntelemaan, että niin kuin ennen vanhat äijät runoja puhuu satoja vuosia sitten tuolla, niin nuoriso uottaa jotain. Että näitä tuli, että ne antaa arvoa sille kuitenkin, että ne on helkkarin pitkä se elämän kokemus kuitenkin, mitä meillä ei ole. Yksi mikä tuntuu pahalta, kun mä lähden tästä pois, niin siellä on karkkipaperit pitkin pihaa ja tätä yritetään saada vähän järjestykseen. Olin kerran hyppäämässä junaan, joka oli juuri pysähtynyt. Mun piti mennä juosten sinne ovelle päin. Ja närkästynyt vanha nainen sitten painoi sieltä sulje ovea nappia ja irvisti, että häntä närkästytti, että mä vielä hidastin sitä junaa, joka oli jo vähän myöhässä. En sitten päässyt siihen junaan. Niin se sanoi Tippavaara isäntäkin aikana, että voi näitä nykyään nuoria, kun niillä pitää olla viinat, naiset ja mopot. Toista se oli ennen, ei meillä mitään mopoja.